No niin, Petteri Nykky, kotikisat alkaa huomenna. Mikä meininki? No hyvä on meininki, että saatiin tätä lehdistötilaisuuttakin ohi ja hyviä kysymyksiä pelaajille ja valmennukselle. Ja tässähän tämä pikkuhiljaa rupeaa jäsentyä, että eilen illalla tultiin valmennusjohdokaa paikalle ja valmisteltiin sille, että oltiin valmiita ottaa pelaajat ja hyvillä mielin tuli toki suoraan tuohon koronatestiin ja siitä tähän, että niin, oliko pelaajat sitten niin valmiita vielä tähän tilaisuuteen kuin piti, mutta hyvältä näyttää. Ilmeet oli aika raikkaat ja tietysti yksi vähän ehkä vielä yliinnokkaan raikas, kun vasta illalla selvisi tuon mukana. Mutta viime viikko lämpöleirillä niin saatiin tehtyä niitä asioita, mitä piti, että vastustaja tarkkailut noista päävastustajista ja paljon aurinkoa ja fysiot teki hommia, laittoi uhkoja kuntoon ja päästiin pari kertaa päivässä harjoittelemaan sille, että ollaan valmiita henkisesti ja sitten semmoista tutustumista siihen, että kyllä tässä niin kuin kaikki on tehty, että kyllä tässä niin kuin ollaan semmoista tilanteessa, mä uskon, että huomenna hippulat vinkuu. Tosiaan, niin kuin jo mainitsit, niin Krister Savonen jäi viime hetkellä pois ja tilalle Otto Lehkosuo, niin kommentoi vähän tätä vaihtoehtoa. Ai en mä muista, että semmoinen ei käynytkään, mutta kun kysyit, niin joo. Jäihän se. Kyllähän meillä semmoinen epäilys on, että hän ei kerkeä kuntoutua, mutta sen verran kovasta pelimiestä on kyse, niin haluttiin katsoa. Vieläkin olisi voinut viedä pitemmälle, mutta sitten kun puntaroitiin eilen, kun kokoonnuttiin sitä asiaa, niin ajateltiin, että hyvä olisi saa kuitenkin joukkue kasaa, koska näytti siltä, että ei kerkeä kuntoutua siihen iskuun, että olisi valmis pelaamaan sitten koko settiin. Niin ryhmä kasaa, pohdinnat, jokainen valmentaa. Sai puhua niin kuin näkemyksistä. Meillä on 8+2 oli varamiehiä ja niin tässä pohdittiin, otetaanko 12 hyökkää, otetaanko 7 pakki ja sitten pohdinnat kaikki, jokainen sai puhua, että miksi näin ja sitten vähän spekulointia ja Ode oli soittanut jo mulle aikaisemmin ja kysyi, että mitä pitää tehdä ja joskus pääsee tulevaisuudessa maajoukkueeseen, että elä nyt hötkö, teet sitä mitä oot tehnyt, teet vaan rauhassa ja vähän paremmin, että eikä sitä vielä tiedä, että miten näissäkään kisoista, vaan olla niinkin, että sulla sattuu tulee sauma näihin. En tiedä, tajusko, tajus varmaan. Mutta en tiedä, eilen illalla, kun sit soitin, kysyin pojilta, että no miten tässä kävi? Että voinko mä nyt jo soittaa? No ne sanoo, että saat soittaa. Mä soitin, ei vastausta. Mä sanoin, että ruvetaanko kaivaa uutta nimeä ja uudet spekuloinnit. Mihu sanoi siihen, että no soitan nyt vielä toisen kerran. Soitin, ei vastausta. No, yleistä semmoista muminaa siinä meidän ryhmässä ja no sit soi puhelin mun suuntaan ja Odehan sieltä soitti, että olit soittanut parikin kertaa. Mä sit olin joo, että kotikisat alkoi, sit onko kiinnostusta. No sit oli kiinnostusta, mutta otappa Oskari Saareen yhteyttä, että laitetaan asiat kuntoon. Tai itse asiassa ei tarvi ottamaan, ojennan tämän puhelimen ja rest is history. Ja aika hyvällä ilmeellä tuli poika tänne mukaan ja Makee juttu, että ja tuossa vähän meinasi olla myöhäistä tästä lehdistötilaisuudesta, kun sanoi Ode, kun tuli tuossa 11 aikaa, että tein ne testit ja käy vähän syömässä ja laittaudut taloksi, niin tuut sitten käymään tuon mun huoneessani vähän höpistää odotuksista ja asenteista ja mitä onkaan tähän liittyvää, niin aika makea tilanne. Hyvä. Ollaan täällä hotelli Hanasaaressa, missä joukkue oli myös 2010 kotikisoissa, niin kerro vähän lyhyesti, että miksi ollaan täällä ja mitä tämä paikka antaa joukkueelle. No tämä on siis ihan huikea paikka, se oli meille semmoinen koti silloin jo 2010 tai siitä muodostui sellainen ja 2019 kun pelattiin vai 2020 pelattiin Ruotsi-ottelu ja meillä oli täällä silloin. Itse en päässyt paikalle, mutta Oskari Saari oli täällä sitten joukkueen kanssa. Siinä Ruotsi-ottelussa ja siinä oli sitä vähän niin kuin pohdintaa, niin tulivat siihen tulokseen. Ja mulla oli semmoinen tunne, että tämä oli niin hieno paikka, tästä on hyvät yhteydet ja muuta. Ja täällä on todella hyvät palvelut ja kaikki systeemit toimii. Niin tämä oli aika selkeä valinta jo itse asiassa 2,5 vuotta sitten. Selvä. Huomenna pelataan jo Tanskaa vastaan. Alkusarja muutenkin aika tiukkaa paukutusta heti kun 3 päivää, 3 peliä. Niin kerro vähän siitä. Miten homma lähtee liikkeelle? No se lähtee silleen liikkeelle, että nyt syödään ja asettaudutaan silleen, että kohta lähdetään reeneihin. Sanotaan näin, että 17.45 rupeaa tapahtua, että pojat käy ulkona lämmittelee ja
kuudelta sisään ja sitten vielä pienet tuommoiset jumpat, valmistelut, 45 minuuttia mennään aika raikkaasti harjoitellen ja valmistaudutaan vaan siihen, miten Suomi pelaa tänään. Ja sitten otetaan tuommoinen iltahartaus, katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja huomenna aamuna mä uskoisin, että käy niin, että otetaan tämmöinen kurkkaus, jänön kurkkaus aamulla, että minkälaista peliä Tanska pelaa, siellä on paljon Ruotsissa pelaavia ruotsalaiset coachit. Että mitä siellä on odotettavissa, käydään vielä aamulla vähän katsoa, mitä se ikinä sitten onkaan. Tuolla Ruskeasuolla vähän reenaamassa ja sitten ruvetaan valmistautumaan peliin ja sitten mennään vaan hetki kerrallaan. Että tässä on niinku se läsnäolon voima, että me ollaan, pyritään olemaan niin paljon vaan tässä hetkessä, että ei haihatella tuonne tulevaisuuteen. Voi käydä niin, että kun tässä näitä haastatteluja tulee, niin musta on vaikea saada irti sitä ylihuomista tai näin. Et mennään vaan tässä hetkessä. Nautitaan tästä. Kiitos, Petteri. Kiitos.